Oranssilaatikko on suurin piirtein oranssin värinen kokoelma pelistudio Valveen pelejä. Vanhimmat katsojat saattavat muistaa Valveen vuoden 1984 hittipelistä Half-Life. Mielenkiintoinen fakta. Kaikki oranssin laatikon sisältämät pelit voidaan ostaa Steamin kesäaleista noin 3 jenin yhteishintaan. Joten Poppelin minulta veloittamat rahalla työllä ansaitut 27 euroa oli iso skämmi. Mutta ei hätää, oranssin laatikon hankkiminen saattaa olla kannattava sijoitus, sillä kuka tietää, mitä 2080-luvun retrogamerit tulevat keräilemään. Oranssin laatikon on julkaissut Electronic Arts, joka tunnetaan suositun Nihil-pelisarjan julkaisijana. Mielenkiintoinen fakta. Pelisarjan Nihilin nimi perustuu Half-Lifein Nihiland-viholliseen. Oranssin laatikon hankinnassa on konkreettinenkin hyöty. Aktivoimalla pelit Steamissa saat hatun Team Fortress 2. Se on siis ainut ero verrattuna siihen, että ostaisit pelit erikseen. No, mitäs se laatikko sitten sisältää? Ensinnäkin mukana tulee ei yksi, ei kaksi, vaan jopa 3 Half-Life-peliä, jotka ovat Half-Life 2, Half-Life 2 Episodi 1 ja Half-Life 2 Episodi 2. Syytä sille, miksi Valve päätti nimetä pelit tällä tavalla, ei tiedä edes Gabe Newell itse. Half-Life 2 ja sen lisäosissa ammut juttuja pyssyllä. Seuraavana vuorossa on monin peliräiskintämättö Team Fortress 2, joka on tällä hetkellä aimpottaajien ja kaikenlaisten muiden konnakoplien leikikenttä. Suosittelen siis pelaamaan Engineeriä, jolla voit etsiä itsellesi turvallisen nurkan ja afkia siinä koko pelin ajan. Team Fortress 2 ammut juttuja pyssyllä. Mielenkiintoinen fakta. Team Fortress 2 voi ostaa myös StarCraftista ja Hearthstonesta tunnetun Blizzardin Battle.netistä. Viimeisenä oranssista laatikosta paljastuu Portal. Portalissa teet portaaleja ja teleporttaat niillä itsesi portaalista toiseen. Pelin voi tosin speedrunnata ennen kuin ehdit yhtäkään portaalia luoda. Oranssilaatikko julkaistiin myös silloisen sukupolven konsoleille, mutta nämä versiot jätettiin kuolemaan ilman päivityksiä. Olennaiseksi kysymykseksi jääkin, oliko oranssissa laatikossa mitään järkeä? No, ei 0/10.